No eikö se ole ihan mun oma asia, kenenkaan mä hengaan? Mä vaan ajattelin, että se Elias taitaa olla niitä puppelipoikia. Te olette ihan eri maailmasta. No ei me olla frendejä. No mitä sä oot sitten täällä hypännyt? Ja säkin oot käynyt sen luona. Niin no se on tehnyt pari esseet mun puolesta. Ja pari muuten koulujuttua. Mitä mä niitä vaan vittinyt tehdä? Ai sellaista peliä. On se vähän noloa, mut jos toinen haluaa tehdä, niin mikä siinä? No mutta ei kai sen vaan rupea luulemaan, että sä niinku... Ei todellakaan. En mä mikään hintti. Parempi pitääkin vähän välimatkaa, niin ei rupea luulemankaan. Se on oikeesti vielä jossain 50-luvulla. Ihme muumio. No älä viitti. Se on kuitenkin mun faija. No sori. Mitä jos se onkin vaistonut jotain? Ja antoi sulle mahdollisuuden kertoa. Ai, et mä olisin homo. Sitä se ikin haluaisi kuulla. Mitä sä sit sanoit sille? No mä kerroin, että sä oot tehnyt pari koulujuttua mun puolesta. Ja et me ei oikeastaan olla frendejä. Kiva. No mun oli pakko. Kyllä sä tiedät. Olisit nähnyt, miten innoissaan soi siitä, että mä oonkin vaan huijari, eikä homo. Meinaat sä, ettei se koskaan tuu hyväksyä totuutta? Ei se voi päättää, mitä mä elän. Tai erottaa meitä. Lupaat sä? Mä lupaan. En mä sitä hyvin tuntena, mutta tää on faijalle rankka paikka. Saaks kysyä, mihin sun ukki kuoli? Perus sydänkohtaus. Ja sitä ei enää voitu pelastaa? Ei. Se oli maannut monta päivää himassa kuolleena, ennen kuin mun setä löysi sen. Sun setä ei varmaan osannut pelätä pahinta, jos sun ukki oli muuten hyvässä kunnossa. No ukki oli ihan terve, vaikka se olikin vanha. Eikä se kovin usein pitänyt kännykkää päällä. Mä menisin kyllä aika nopeasti kattoo, jos joku ei vastaisi mun soittoon. Jotkut vanhemmat ihmiset ei välttämättä välitä siitä, että... omaiset on jatkuvasti oven takana hössöttämässä. No eikö se nyt ole pieni murhe verrattuna siihen, että löydetään vasta liian myöhään? Etkä saa enää vielä mulle. Mut soita mulle, jos pajas alkaa taas ahistella sua. Kai mä pärjään. Aalto, mitäs jätkä? Terve. Tää tästä mennään. Poikakaverista taitaa vielä jännittää mua. No se arastelee varmaan kaikkia faijoja. Kooma isä on sellainen sikaniska. No joo, onko sillä sitten vaikeita kotona? No se faija ei tiedä meistä. Meinaaks Larista kertoo? Tuski, ennen kuin muuttaa himasta. Jos sittenkään. Se avautuu varmaan joskus faija saa hautakivelle. No se varmaan tarvitsee vaan vähän aikaa. Ei se Larillekaan ole helppoa lopettaa sitten enää kulisisuuden ja alkaa olla sun kanssa ihan oikeesti. No mä tiedän. Mä vaan jaksaisin enää ottaa ja salailla. Mut mä tiedän, ettei pitäis painostaa sitä. Lähetsä messiin, se on Helenalle ja se pole moikat ennen kuin lähtee lomalle. Siellä on varmaan lomalle lähtö torttu jo uunissa. No joo joo. Huomenta. Mulla olisi sulle vielä asiaa siitä eilisestä. Joo, no eikö se puhuttu jo? Sovitaan, että tästä eteenpäin sä teet itse omat koulutehtävät. Joo, joo. Et sä astunut muroja? Sä oot fiksu kaveri. Ei sun tarvitse teettää hommia toisilla. Meni perille jo. Ja sä varmaankin osaat valita oman seurasi. Kiitos luottamuksesta. Pannaan se tähän. Lähdetään ravintolaan ja syödään oikein kunnon aamiaiset. Vai nyt vai? Nyt. Että sä millään muroilla pärjää, iso mies. Laitat jonkun nätin paidan päälle ja kampaat tukkas. Siis jonkun brunssin takia. Kuha et resupekkana lähe. Mitäs teille saisi olla? 2 kertaa aamiainen. Okei. Kiitos. Kiitos. Kyllä tää setti ne murot voittaa. Etkä sä vielä edes tiedä kaikkea. Terve!
Terve. Kiva, kun pääsitte tulemaan. Juu, tässä on Reino ja tässä on mun poikani Lari. Moi moi. Moi. Reiska on mulla hommissa. Ja Lottahan sun nimi oli. Joo. Moi. Moi. Reinon perhe on muuttanut just järven päästä Helsinkiin. Meillä on tässä pari työhommaa Reinon kanssa, mutta sä varmaan pidät Lotalle herrasmiehenä seuraa. No, mikäs meno? No, ei oikeastaan mitään. Jos haluatte jotain lisää, niin tilaatte vaan mun piikki.